Haluatko tietää, missä Janne ja Jonne asuu? Kerro 103, huone 103. Me ollaan menossa leikkimään, eiks vaan? Joo, mennään tuonne kouluun leikkimään. Perkele, Penikka, eikö sä tiedä, se agentti on pahamaisen pimeän puolen johtaja? Tule vaan ehkä... Kaksi! Missä Janne on? Väärä ovi! Se on tuolla! Meillä on täällä tänään uusi oppilas, Pönä! Tervetuloa, Pönä! Tiesitkö sä, että se on pimeän puolen demoni? Pörkää, kun mä en saa sitä salkkua! Lähetään vallat haulu. Kaikki alkoi kauan sitten, kun demonit hyökkäsivät hyviksiä vastaan. Nykypäivä agentti oli ennen hyvis nimeltä Henrik. Henrik taisteli ennen oman veljensä rinnalla. Agentin vanhemmat olivat kuolleet aikaisemmin sodassa, joten agentilla ei ollut vanhempia. Eräänä kauniina päivänä Ouluun hyökättiin. Hyvisteen pääkunkku käski sotilansa taisteluun. Henrik ja veli taistelivat urheasti demoneita vastaan. Kunkku demoni tuli ja surmasi Henrikin veljen. Henrik kaatui polvilleen huutamaan tuskasta. Vieressä oleva kunkku demoni lumosi Henrikin demoniksi. Hyvisten pääkunkku huomasi, että kunkkudemoni lumosi Henrikin, ja hän surmasi kunkkudemonin miekallaan. Mutta myöhään, sillä Henrik oli saanut tartunnan demonilta. Onko sulla kaikki hyvin? Mulla on aika olo, aika kummallinen olo. Meidän pitää saada sut parannettavaksi. Siihen pöydälle siitä lintää. Kyllä me nyt saadaan se kuntoon. Kiesko, mitä yrität aloittaa? Hei, rauhoitu nyt! Kyllä me sut kuntoon saadaan. Pärpit. Miks niin? Kosken olla. No niin, Henrik. Älä muuta. Pysy. Satana! Ai vittu! Eiks mä tunnu joku? Ai vittu, ne on murtuneet! Ai perkele!
Mä otan yhteyttä Yrmille. Hello? Where are you? Okay, I'll get you come over here. Okay, good. See you then. Alright, bye. Oi saatana! Oi vittu! Täälläkö se se on se? Wow! Tähän on siisti. Aivan magee. Oh. Joo, eiköhän... Mistä Janne saa tämä homma sitten, tämä kämpä? Mulla on muutama tuttu, jotka vuokraa tämmösi. TV:tä ei saatu ilmatteeksi. Mutta ei siitä sen enempää. Sinäkin sinne. Olipa rankat bileet. Jep, sanoppa muuta, ei jaksa tehdä enää mitään. Jep, niinpä. Onneksi me saatiin se agentti pysäytettyä. Muuten meitä ei olisi enää tässä. Niin, se on vielä tämä sauvan ansio, mikä täällä on. No jep. Öitä. No mä lähden unille. Öitä. Älä lähde. Lennettiin asuntolassa sun takia pihalle. Sä olet kaikkien syyllinen, sä huusit. No aivan samaa. No öitä vaan. Joo, on pelastettu. Sanat kappaleiksi oman kielen ässä repi. Koska ilman kieltä tää olis keiden tältä huuhaa. Just sen takia se on mukaan mieletöntä kuuhaa. Mikä tuo ääni on? Ehkä se on maanjäristys. Toivotaan niin. Ei ku. Mulla on unohtunut vuokrat maksaa ja nyt varmaan mun koti jyrätään maalle, kun mulla ei niitä vuokria maksettuna. Oi ei. Mitä täällä tapahtuu? Ei. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Joo, hyvin. Opiskelkaa. Älkääkä lorviko. Ymmärrättekö? Joo, ymmärretään herra yksikönjohtaja, ymmärretään. Joo, ymmärretään vaan. No niin, hyvä. Mä en musta keskittyy yhtään. Ei, kyllä mun on pakko lähteä. Hei, eiköhän jatkat ollut koulupäivä tässä. Lopetetaan. No, moikka. Hei, paitsi Pönä, sä jäät siivoa tää sotku. Ai mä. Hei, Pönä. Aina mulle jää lopuhomma. Jes, koulupäivä ohi. Fortnitein pelaamiseen. Mikäs pelle täällä on ja mikäs pellekeppi tämä on? Leikit sä tai jollakin pelleponileikkejä? En leikä, älä tuu pilaa mun mainita taas. Minäkin koitan ratsastaa täällä. Mitä tapahtuu? Mitä mulla tapahtuu? Mitä mulla? Hyvä, sinne meni. Ei tuu ikään. Mitä tekee mulla? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Miksi mulla on tullut niin paljon pahaa aggressiivisuutta ja synkkää? Minä olen täällä. Voi luoja. Mikä olo? Aivan passeli. Entä sulla? Enpä tiedä, onko mukava pelata aamusta ilta ja yöhön tuota samaa turhaa peliä. Hei, tää ei oo turha peli. Tästä voi oppia, jos tulee maailmalla sota, niin osaa käyttää asetta.
Janne, sä tajuat. Alme ja tämä peli on kaksi eri asiaa. Hei, lataa Janne, että säkin tää peli. En lataa, ihan kakkapeli. Hei, älä hauku tätä peliä, onko selvää? Ihan kakkapeli. No mene sinne peiton alle. Saanpahan pelata rauhassa vihdoinkin. Joku viesti tuli. Ui. Ui, mikä turnausilmoitus. Monesko divari tähän pääsee? 10. Monesko mä oon? Vitsi, ykkönen divari! Mä en pääse ikinä sinne! Joo. Hyvää yötä, Janne. Janne! Hyvää yötä! Peli kiinni ja nukkumaan. Osa olla hiljaa, mene pois. En usko sua. Mä pelaan, ota, mä pelaan vielä yhden pelin. Nyt oot hiljata, mä hiljennän sut. Ovi auki, mulla on hätää! Ovi auki! Tää on varattu, mene muualle! Onpa hyvä. Jatka saman malliin, menee hyvin. Hyvää vappua, opiskelijat! Juhlimista on juhlittu, opettaja. Ei nyt oo joulu. Häh? Mitä? Ihan sama, ei mua kiinnosta. Olkoon vaikka juhannus. Tai joko juhannuskin meni. Ei kyllä myöskään juhannuskaan tänään. No niin, ja tänään meillä on ihan parhaita juttuja luvassa. Siis ensimmäinen laulu, joka on ihan best, ja se menee näin. Hämähäkki, kiipes katolee! Ei toi sovi kouluun, opettaja. Ja voitaisko tehdä nää tehtävät loppuun, niin mä pääsen pelaa Fortnitea. Mulla tuli yksi turnausilmoitus tuossa aikaisemmin, ja mä haluun päästä treenaamaan sinne. Niin justiinsa. Jaa, no anteeksi. No, seuraava biisi kertookin sitten hämähäkistä, joka pesi mun laseja. Ja se menee näin. Hämähäkki pesi mun laseja! Ei toikaan sovi kouluun, opettaja. Soita milloin Antti Tuiskua. Todellakin, paljon parempi. Jep. No mennään seuraavaan numeroon. Tää on muuten paras näistä edellisistä. Ja se menee näin. Hämähämähäkki, makso mun velkoja! Etkö keksi muuta kuin hämähämähäkki laulua? No, tää neljäs versio on paras. Tää muuten menee tällä tavalla, että hämähämähäkki pesi mun tiskit. Musta vähän tuntuu, opettaja, että nämä sun laulut kertoo sun elämästä. Onko näin? Ei suinkaan, mä oon ihan itse keksinyt nämä. Ja viides versio menee tällä tavalla. Samperi opettaa, voit lopettaa se hämähäkki laulun laulamisen jouko. Jonne hakkas se. Jonne, luovutu. Älkää heittäkö enää, rauhoittukaa. Hyvä on. Mun joululoppu tähän. Sitä paitsi mulla yksi juttu. Hei. Agentti kävi mua uhkailemassa. Ja se kyseli multa sitä salkusta. Ja sitten se sanoi, että mun nimi on sillä kirjassa. Mun nimi. Ja haluatteko tietää miksi? Kuunnellaan mitä se on asiaa. Joo. Sillä voi olla jotakin tärkeää asiaa. Nimenomaan. No, minäpä kerron. Mut se on pitkä tarina. Ja siinä on monenlaista käännettä. Ja se on ihan hirveä tarina. Siihen liittyy demonia, agenttia, agentin veljeä. Mutta ehkä sen takia on parempi, että minäpä demonstroin tähän taululle koko tarinan. Ja siihen saattaa mennä hetki. Joten olkaapa hiljaa, minä kerron. Mulla on heitreit. Ja myöskin suuri sydän. Ne koittaa muuttaa mua, sit tiiän, että mä oon just niin hyvä. Kynä on poikki ja paperi täynnä.
mitä sä teet siin? Tiiä mil taito kaveri näyttää. Sanoihis tukehdun, häh? No varmaan aineis, mihin mä pukeudun? Kulkee ne sudetkin lampaa vaateis. Viholliset lähellä, ne tulkaa lähemmäs. They say they hate me, silti ne on mua näkemäs. Sä vihaat mua, mut ei näy veli syytä. Viha, rakkaus, suhde edustaa täydellisyyttä. Joo mä rakastan teit, en päästä mitenkään menemään. Just teidän takia saa vaan itestä enemmän. This is our roots, so get those niggas away. That is your lose, you wanna fight and then you're gonna break. Love, peace, war, warriors, DK, AD, heroes, boom. This is our roots, so get those niggas away. That is your lose, you wanna fight and then you're gonna break. Love.